Scanfin Logistics on luotettava ja kasvava kuljetus- ja muuttoyritys, joka pystyy tarjoamaan kuljetusratkaisuja yrityksille sekä kuluttajille koko Suomen alueella. Asiakkaidemme kanssa pyrimme olemaan mahdollisimman rehellisiä, ja meille on erittäin tärkeää, että asiakkaamme voivat luottaa meihin niin nyt kuin tulevaisuudessakin. Siksi teemme kaikkemme varmistaaksemme, että työmme sujuu kaikilta osin parhaalla mahdollisella tavalla. Yrityksemme suhtautuu työhönsä äärimmäisen vastuullisesti ja vakavasti, ja tämä onkin meidän yrityksen menestyksen ja kehityksen avain. Hoidamme kaikki kuljetukset Suomessa sekä sopimuksen mukaan ulkomailla. Olemme avoimia pitkäaikaiseen yhteistyöhön, joka rakentuu rehellisyydelle ja luotettavuudelle. Rehellisyys, tehokkuus, laatu, vastuullisuus, maine ja halu olla paras alallamme rakennamme perustan näille ominaisuuksille. Meidän maineemme on meidän yrityksen menestys ja kasvu.